Kanadaa vastaan joukkuematsi ja nyt ollaan lähdössä hotellihuoneeseen suihkuun ja nuijettiin Kanada 3-2 ja pelasin kökän kanssa tuplaa ja voitettiin se peli. Noi meni hyvin, matsi. Voitettiin eka erä aika selkeästi, me hallittiin verkon hyvin. Sitten toisen se ehkä meni vähän passiiviseksi ja sitten ne pääsi voittaa se erä, mutta sitten kolmanteen me saatiin hyvä hurmas päälle ja voitettiin himaan matsi. Kyllä. Pelattiin Kanadaa vastaan ja pelasin ihan hyvin. Tokassa erässä alkoi oli hiukan vaikeeta, mutta sain verkon haltuun ja sitä kautta voittiin. No niin, me pelattiin tässä Sonjan kanssa mixti tällainen ratkaisupeli ja meni ihan hyvin ja Aalo ja Kaira vähän jännitti, mutta sitten meni aika, sitten alkoi kulkea ja Sonja otti verkon haltuun ja piti meitä pystyssä. Sillä Lara pisti mässit lattiaan ja se oli siinä. Fiilis ottelun jälkeen oli todella vapautunut ja miten sanoin, vähän hyttynyt myös. Fiilis oli aivan mahtava. No ei ollut mikään fiilis, kun Suomi otti joukkuekisavoitan. Hyvä fiilis. Tätä on odotettu koko viikon loppu. Mutta joukkue pelasi hyvin. Toki olisi ollut mahiksia voittaa enemmänkin kuin 3 peliä, mutta 3 riittää. Ja huomenna sitten palataan vielä Australiaa vastaan ja nuitaan nekin maan rakoon. Niin. Sitten on joukkuekisa Suomen osalta paketissa. Jännittikö siellä valmentajatuolilla, kun 3. erä lähti käyntiin? Kyllä tässä on muutama kisa kierretty, että on maali hallussa.